No joo, nyt oltaisiin jännän äärellä. Se on monta vuotta haaveiltu pahka tai visakuksasta, mutta ei ole sopivia pahkoja tullut omasta mettästä vastaan. No visakoivua nyt löytyy, mutta en ole aktiivisesti etsinyt, mutta tuossa kävi tuuri, kun naapurilta, tai naapuri oli 31 vuotta sitten istuttanut visakoivuja siemenestä ja nyt kaatoi ne pois ja päivitteli tuolla Vasepuukissa asiasta, niin ottiin yhteyttä ja kysyi ja sieltähän löytyi visakoivua ja nyt pitää ruveta tuostani tempomaan pätkiksi ja ruveta tekemään kuksia. Maksoi sen verran, että 2 kuksaa lupasin tehdä puun toimittajalle ja 5 pitäisi mennä sitten Kalajurmille. Katsotaan monta jää käteen vai jääkö yhtään vai tuleeko sytykkeitä, mutta katsellaan. Projekti on pitkä ja lähdetään tästä työstä. Kuuden kuksan tarpeen. Tuo oli hukkapala. Oksia. Komeeta on. Kun lähtisi hahmottelemaan tuohon, niin mukin mallia. Sormenreijät tuolla. Pitäisikö olla vielä isompi? Jos kävisi mihin alattaisiin mittaamassa 26 oli noissa kaupankin kuksissa. Tai ostokuksissa sanotaan. Vähän rojuja sulia. Siinä alkaisi olla ääriviivat hahmollaan. Puukkoa ja viilaa ja poraa ja jyrsintä, niin eiköhän se siitä lähdetään työstämään.
kertoa, että täällä on aika lämmin. Ulkona on 31 astetta lämmintä ja paistaa tuohon peltikattoon. Saippuat pintaa kohtaan ja järveen uuni. Ekosaippua. Mikä on muun muassa vähän lisää työkaluja. Jos tää tästä lähtisi. Kaiveruspuukko ja koulutaltta kaiverus. Nythän se rupesi käymään. No, se alkaisi pikkuhiljaa ole vähän niinku hahmollaan. Vielä vähän hiomista ja saadaan karkeaksi ja sitten laitetaan se pariksi tuntia kiehumaan merisuolaa ja sitten muovipussiin. Saapui siellä sit aikansa. No niin, se on nyt sen verran hahmollaan, että raakaversio niin pannaan se kiehumaan ja jatketaan sitten Somaslopollon reissun jälkeen. Jep, siinä olisi nyt 7 aiheota tehty ja keitelty kaikkia pari tuntia suolaveessä ja otetaan siitä numero 1, eli ensimmäinen, niin jatkokäsittely ruvetaan vähän työstää sitä eteenpäin. 3 päivää noissa kaiverruksissa meni. No, se joskus loppumuotoilun vaille. Minkälaisen siitä haluaa tehdä. No niin, monenmoista työkalua on tähän projektiin käytetty. Hiomalaikka on ollut ihan hyvä ja siinä mulla on ollut sitten tommonen karkeampi terä tuohon alkuhiontaan ja sitten viimeistelyhiontaan, niin käyttänyt hienompaa ja sitten tietysti käsihiomapaperi vielä hienompaa sit siinä. Sitten tietysti viiltosuojahanskat on ollut tärkeät. Rettikirveellä alkuvuolot ja sitten akkuporakonetta on jonkun verran käyttänyt poran terää ja sitten nuo hioma lärpäkkeet on ollut ihan hyvät. Höyliä on vähän käyttänyt. Sitten tietysti erilaista muottia, että saa noin hahmottaa nuo sisätilat. Olen pikkasen raspihöylää käyttänyt ja pyöräviilaa tai puolipyöräviilaa ja vähän tavatalttoja. Ja sitten tietysti nuo porakoneet, millä on reikiä tehnyt. Mutta tärkeimmät työkalut on nämä kouruviila tai kourutaltta ja sitten toi kourupuukko tai kaiveruspuukko, mikä se nyt liekää, ja sitten vuolupuukko. Nämä on samaa settiä. Nämä on Ilokaupasta ostettu. Ja sitten tietysti ruuvipenkki, korvaamaton apu. Mutta monenmoista tässä on tarvinnut. Muutama väline lisää vielä tuossa. Hiomalevyä ja sitten tullaan pyörähiomassa
väliä kokeillaan tuolta sisäpintaista. No, saa hiottua noin kahvojen sisäpuolelle. Vähän saa rouheeksi jääkin. Siinä on ensimmäinen. Pannaan vielä kuivamaan tuonne pussiin se vähäksi aikaa. Tuolla parafiiniöljyä sillä käsitellään ja sitten laitetaan sinne kahvia ja hierotaan kahvipululla. Ajattelin, että rankihommaa takana, mutta kun tää käsihionta on kaikkein rankihomma. Lämmin täällä on kyllä. Ulkona on vähän yli 30. Peltikatto läpättää, valot paistaa. Siinä on seuraava. No niin, sit lähdetään viimeisiin vaiheisiin. Parafiiniöljykäsittely estää tuota puun halkeamista. Tuo reuna on se, mistä se halkee kaikkein helpointa, niin mä laitan ne pikkaseksi aikaa ja jätän ton käsittelyn jälkeen vilikoamaan tuohon. Parafiiniöljy suu alaspäin. Tää on siis elintarvikelaatuista parafiiniöljyä, eli pystyy käsittelemään näitä kauniisti tuon puun pinnan ja ton visan näkyviin tosta toi öljyä. No niin, on siinä hierretty nyt kahvilla ja nyt ei sit muuta kuin pyyhitään purut pois ja kovaa käyttöä. Projekti otti viikon ja ei tää jäänyt Somaslompolon reissun jälkeen, vaan ylihuomenna lähdetään ajelemaan kohti Kilpisjärveä. Se on keskiviikko ja 6. päivä ja 7. päivä lähdetään sit siitä niin Somaslompololle. Katsellaan minkälaista videoa sieltä saadaan sit aikaiseksi.